Gabriel, käänny vaan. Hyvä, just tolleen noin. Tai sit nouset seisomaan. Ai sieltä vaan. Ylös vaan. Naistele vaan. Oi, hyvä! Hyvä! Sitten painat sen siitä vaan. Matalaks vaan Daniel, matalaks, pysy matalana. Päällä selkää kiipeä. Pidä kiinni tiukemmin. Hyvä Daniel! Maahan ympäri kädet, nopeasti, kierrä selkää. Se on niin hyvä tossa. Hyvä Daniel, hyvä! Hyvä, pidä alhaalla kontrolli. Älä päästä ylös, ei tule pisteitä muuten, ei tule pisteitä. 3 sekuntia. Matalaks, pää alas. Puukit kunnolla, matalaks päälle. Tiukemmin kiinni. Ota puvusta kiinni. Älä Gabriel taistele!